Morjesta, morjesta, semmoista vaan, hyvät kanavan seuraajat ja tilaajani, tiedoksi. Jos joku ihmettelee, mistä tulee tämä Niko96 Jatsvani-kanava, se tulee siitä, että tämä kanavan nimi, Niko etunimi ja syntymävuosi on 96. Jatsvani-kanava tulee siitä, kun mun jalkapallo Pori FC Jatsin seurani. Fani, se tulee sen takia kanavan nimeksi, koska se kertoo, että kanavan nimi kertoo siitä, mitä mun kanavalle pääsee kaikista eniten, minkälaista sisältöä pyrin tekemään kanavalle pelkästään kanavan nimen perusteella. Pitäisi kaikkien tietää, mitä sisältöä mun kanavalle tulee. Moro.